Älä mene siihen reunaan sitten, kato siinä on ohut. Älä mene siihen reunaan. Ei, et mene. Sä humpsahdat sinne ja sun kenkä kastuu. Siinä on 10 senttiä vettä. Niin. Oho. Mitäs tää meidän toinen jäärikkoja? Joo, ota se. Niin. Joo. Meidän voi ottaa täällä. Niin. Siinä hiekkaranta, hiekka näkyy. Kenkä kastuu, jos sinne menee. Kato. Niin. Sinne menee. Ei nää oo kaloja. Nää on pesci. Älä, sä liuvut sinne, Geo. Älä mene siihen, sä liuvut naamaa edellä sinne jäähän. Sit sulla hanskat kastuu. Voiko tästä mennä, iskä? Voi. Mut siinäkin on heikkoja. Sä kuulet, kuinka se kumisee sun jalkojen alla. Niin. Et mene siihen, sä humpsahdat sinne. Et mene. Ei, en voi. Tuu pois siitä. Niin, ei onnistu. Sä kastut ihan täysin. Niin, sä kastut ihan täysin. Sä menet naamalle sinne ja... Niin, tuu kauemmas. Mä haluan, että sun hanskat kastuu. Oho. Taas sä humpsahdit. Niin. Joo, ota se. Heitä se sinne, joo. Varovasti nyt. Sinne meni.